Komisario Mälkiä. Myöhään eilisiltana on löydetty nuori nainen kuolleena Viikinkosken kartanolta. Ruumissa oli useita pistohaavoja ja pään alueella suuri ruhje. Lyhyen ajan sisään on kaupungissamme tapahtunut poikkeuksellisen raakojen murhien sarja. Murhaajan uhrit ovat olleet korkeasti koulutettuja nuoria naisia. Miten kommentoisitte? Tässä vaiheessa tutkinta on liian aikaista sanoa mitään. Koko poliisilaitos kantaa kollektiivisesti vastuun tapahtumista.